Niko asumaan ja 25 vuotta kotoisin Lapinlahdelta ja töissä olen tällä hetkellä Saurumilla myyntiedustajana. Joukkueen kapteenin viime kausi oli hyvin rikkonainen. Pudotuspeleissä kausi päättyi ikävään loukkaantumiseen, kun Siepparin tontilla asumaan sai pallon poskeensa. Toipuminen tällistä vei aikansa, mutta mies on jälleen huippuiskussa. No itse asiassa kausi oli jo pitemmältä ajalta loukkaantumisten sävyttämä, eli ennen ensimmäistä peliä meni jo nivunen rikki ja tämä poskitälli oli sitten kruunu tälle kaikelle ja ihan hyvin on toipunut siitä ja on päässyt reenaamaan normaalisti joulusta lähtien, että nyt mennään jo ihan lujaa. Talven fysiikkatestit kertovat, että kunto on edelleen hyvä. Missä toivoisit vielä kehitystä tässä loppukevään aikana ennen kuin sarja pyörittää käyntiin? Joo, tällä hetkellä paikat on vähän tukkoset. Yritetään irrotella vähän paikkoja ja saada terävyyttä taas. Miten kuvailisit viime kautta yleensä? Oliko pettymys suuri, kun superpesis paikkaa ei lopulta tullutkaan? No kyllähän se tietysti pettymys oli, että ei sitä pääse mihinkään. Ja kokonaisuudessaan kauteen voi olla sinänsä tyytyväinen, että siinä oli merkityksellisiä pelejä koko kauden. Että ensin pelattiin 4 sakkia, sitten pelattiin 2 sakkia ja sitten pelattiin vielä runkosarjan voitosta. Että kivasti napsittiin niitä etappeja siitä aina ja tosiaan tosi lähellehän se jäi, mutta nyt kävi näin. Hyvin menneen viime kauden jälkeen joukkue koki muutoksia. Menetykset on käännetty joukkueen sisällä voitoksi ja uudet miehet ovat istuneet hyvin joukkueeseen. Kilpailu pelipaikoista on jopa lisääntynyt. No täytyy sanoa, että ihan tervettä vaihtelua. Että saatiin uusia kavereita ja urheilullisia kavereita kyllä saatiinkin. Ja näyttää olevan, että pojilla on niin kuin intohimoa ja haluaa päästä eteenpäin. Että pelipaikoista on todella kuva. Niin, minkälaista roolia itse odotat ensi kaudella? No, lähdetään taistelemaan tietysti ulkopelipaikasta siinä edessä ja eteeniä roolia luvassa. Mutta sillä on aika sama henkilö, että ei kun pääsee tämä tai Nikoon tutustumaan paremmin, niin siitä paljastuu aika lailla eri henkilö, mitä se ehkä tuolla pelikentillä on. Että tosi mukava kaveri ja hyvin kyllä seurassa. Millaisen pujonpesiksi lupaat ensi kesän peleihin? No uskon, että ollaan menty fysiikassa taas eteenpäin ja varmasti meidän pelifilosofia on aika lailla sama kuin viime kesänäkin, että sen suhteen mennään varmaan aika samoilla. Muutamia uusia lyöntejä varmasti joillakin kavereilla on tulossa. Ensinnäkin täytyy kiittää viime kesästä teitä, hyvä yleisö. Mieltä lämmitti todella paljon loppukaudesta rikkoontunut 1000 katsojan raja. Ja toivottavasti ensi kesänäkin pääsemme tuon rajan yli. Toivotan kaikki Pujonpesiksen fanit tervetulleeksi katsomaan viihdyttävää pesäpalloa Pujonlaakson hienolle stadionille. Tervetuloa! Mikä hyvää tuli nyt!